Alright, tervetuloa taas Postlandin pariin. Minun nimeni on Alana Kuusista ja tässä on Mika Nyysselä. Hei kaikille. Jos oot uusi kanavalla ja en ole sinulle tuttu, kiitos kun tulit ja tervetuloa. Toivottavasti tykkäät jaksoista. Ja jos et tunne häntä, niin shame on you. Shame on me, shame on you. Hän on kehonrakentaja Mika Nyysselä, erittäin hyvin menestynyt sellainen. Nyt me tosiaan, siis mun on hirveän vaikea pitää tätä mikkiä täällä alhaalla. Mä sain äsken hirveät opastukset, että pidä se mikki siellä alhaalla, mutta mun tekee mieli ottaa pidät sen siinä vaan. Koko ajan tähän. Siinä huulilla. Huumotta on hyvä. Näettekö, että mä pidän toista kättä alhaalla ja toinen tappaa? Ei vaan. Me ollaan Meijersillä, yes. Tuolla Ruoholahdessa. Ja arvatkaa mitä, olisi jalkareeni by Nyssis. Katsokaa miten innoissaan oleva ilme. Mä oon kärsinyt jo ihan tarpeeksi kaikkien suomalaisten niin. Treeneistä. Mutta hei joo, tosta, mennäänpä ajassa vähän taaksepäin, kun sulla on ollut useitakin kokemuksia erilaisista personal trainereista ja perseille potkijoista ja valmentajista. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Kerro mulle, minkälaisia kokemuksia sulla on jäänyt ja fiiliksiä jäänyt näistä. Mennään nyt lähinnä siihen sun ongelma-alueeseen, eli jalkatreenaamiseen. Koska siis mä tarkoitan ongelma-alue se, että sulla on fysiologisia ongelmia, niin kuin esimerkiksi alaselän paineistuksen kanssa. Se siis hermottuu äärimmäisen herkästi. Ja se tarkoittaa sitä, että kun se kerää verta sinne alaselkään, se lihas, niin siellä on selkeästi jonkinnäköistä hermopinnettä, joka aiheuttaa ihan järjetöntä kipua, suoranaista kipua. Joo. Minkälaisia kokemuksia sulla on ja muistikuvia näistä aikaisemmista jalkatreeneistä? No, nehän oli hyvin mielenkiintoisia. Kerro tarkalleen. Ota joku esimerkki. Esimerkiksi no, Marko Savolainen. No, Marko Savolaisen kanssa kun treenattiin, niin se oli aika kova justiin. Niin kun, siinä treenissä mulla tuli niin kun heti alussa se alaselkä tosi kipeä. Joo. Mikä liike se oli, joka sen teki? No se alkoi siinä, me lämmiteltiin ensin etureisiä tuossa ojentajissa. Joo. Sitten mentiin siihen Smith-kyykkyyn. Ja sitten kun oli siellä, niin kun jalat on siellä edessä, että tavallaan oot suoraan siinä niin kun alla. Joo. Niin se otti mua, siitä se lähti niin kun heti. Et siinä se otti tosi pahasti, kun piti pitää sitä pitoa siellä. Niin mä en sit tiedä, vaikuttaako myös se, että jos mulla on niin kun heikko keskivartalo, että jos ei se niin kun pidä kunnolla. Ja sitten yksi juttu, mikä myös voi olla, että vaikutti niin pahasti, oli se, että me oltiin Helsingistä ajettu auto. Pitkän matkan, niin, joo. Ollut. Ja sehän antaa ilkeän rasituksen alaselälle. Niin kuin tuleeko sulle, kun sä istut pitkän aikaa, sä huomaat, että sun on pakottava tarve nousta joo, ylös? Joo, tulee. Koska mä voin siis sanoa, että mulla on aivan sama vika kuin sulla. Ja lähtökohtaisesti nyt jos mietitään, että jos mulla on se sama vika ja mä oon löytänyt keinot kiertää sen alaselän niin kuin painistumisen jalkatreeneissä, niin tässä on mielenkiintoinen juttu tulossa. Ja sen takia mä tulinkin tähän, koska mähän lopetin nämä treenikierrot kaikkien joo. kanssa, koska ei mitään suurempaa syytä, mutta ei nyt jokaisen kanssa miljoonaa kertaa kiertää, mutta joo. sun kanssa sitä ei oltu tehty. Joo. Mä halusin sen tehdä just tämän takia, joo. kun sä sanoit, että sulla on sama ongelma joo. ja että sä haluaisit kokeilla sitä. Kyllä, myös kyllä. Kanssa, kyllä. Katsotaan, minkälaisilla niin kuin työvälineillä me pystytään niin sanotusti huijaamaan kroppaa niin, että me tehdään niin kuin paljon asioita ja hurja määrä toistoja, mutta kun sen tekee sillä lailla kivasti rytmittäin, niin me ei sua väsytetä sellaiseen tilaan, että se menee lukkoon se koko paketti. Eli niin kuin siinä Markon tapauksessa, niin ne lähtökohtaisesti sulla oli huono tilanne siinä, mutta sitten, että siinä tehtiin sellaisia, se liike, just missä Smithissä mennään, jalat viedään eteen, se ottaa hirveästi alaselkään. Se on valtavan paineen luo sinne, varsinkin staattiset pidot, niin ja oli myrkkyä siis, sulle. Joo, mä oon siis tosi niin kuin
vahva luonne sillä, että tota, jos mä jotain päätän, niin joo, kyllä mä sen itse teet. Joo, että tota, kyllä mä voin sen myöntää, että se ei ole niin kuin mun mukavuusaluetta tehdä semmoisia hirveitä niin kuin tapporeenejä niin joka päivä. Joo, joo. Se ei ole, mutta kun mä menin treenaamaan Markun kanssa, mä olin kuullut sen, siitä, sen tyylistä ja niin kuin mä halusin, että minä hänen sitten niin luovuta. Joo, mutta joo. Se kipu, mikä tuli sinne selkään, niin mä tunsin, että nyt on niinku pakko, joo, koska tota, ei, siinä ei vitti, niinku, ettei vaan saa tuota enempää. Niin, ja, siis, ja yksinkertaisesti se on niin halvaannuttava se tunne, että et vaikka sun jaloissa olisi virtaa tehdä, niin siis se alaselän paine kasvaa niin suhteettoman isoksi, että siis sä et vaan yksinkertaisesti pystyt liikkumaan, kyllä, siis se immobilisoi ja sua. Ja sitten kun se tuli siinä, niin se oli tavallaan, me mentiin jalkaprässiin. Joo, ja se niin vaan se oli ihan säilys, sama, se saattoi jopa pahentua. Joo, se on aivan sama, missä asennossa sä oot. Ainoastaan mä oon löytänyt yhden ainoan asennon, missä se paine helpottaa, on se, että menet lattialle makaamaan ja sä nostat jalat esimerkiksi sohvan päälle. Ja siinä se pikkasen, mut pahimmassa tilanteessa sekään ei auta. Yeah. Eli kun se veri siellä lihaksessa viipyy ja, ja siellä joku painaa, se paine painaa jonnekin hermoon tai mitä se nyt sitten onkaan siellä, yeah, särkee, niin se särkee ja särkee ja se ei sieltä helposti lähde. Joo, 30 minuuttia, sitten se alkaa. Joo. Mä muistan itse asiassa, mä joskus 18-vuotiaana, kun mä kävin jollain fysioterapeutilla tai jossain, niin se niinku katsoi tota mun selän liikkuvuutta. Joo. Niin, kun jos katsotaan tuosta niinku perseen päältä, kun sä pistät kädet maahan, joo, niin se pitäisi niinku lähteä ne nikamat. Ja sanoin, että mulla on se alaselän kohta niinku aivan suora, että se ei pyöristy niinku ollenkaan. Okei, eli sitä liikkuvuutta ei siellä niin paljon ole. Niin. Että siinä on niinku sekin vielä, että en tiedä, sitä ei nyt ole katsottu, mutta tota, en usko, että se nyt siitä mihinkään olisi hirveästi. Mitäs noin muiden ihmisten kanssa? Sulla on ollut muitakin kokemuksia. No, onko siellä ollut sitä samaa ongelmaa sitten? Että se... Ei se siis sillä lailla, että no, Jarin kanssa kun treenattiin se eka treeni, niin tota, se oli vähän sen jälkeen, kun mä tulin Oulusta. Joo. Niin, tota, niin se otettiin siinä kyllä niinku huomioon. Heti jos alkoi vähän senkin tuntua sinne, niin Jari sanoi, että heti lopetat. Ja niin ei päässyt siihen pisteeseen, että se olisi se paine tullut. Just, joo. Että, tota, se oli fiksumpaa ehkä joo sitten, mutta tosi siinä vaiheessa tiedettiin toi asia. Joo, siinä vaiheessa se tiedettiin. Joo. Ja tota, niin ne meni ihan hyvin. Sitten kenen kanssa mä oon vielä tehnyt jalkoja? Miken kanssa. Joo. Sekin meni. Mitä laitteet me käytettiin? Me käytettiin hakkia tuonne, jos se on niin. Miken suosittu. Onko sulla polvien kanssa? Sä sanoit, että sun tykkää lämmitellä niitä, että siellä on vähän kiristää noin kalvot, niin vetää polveen. Joo, koska vinoon. Mä olen tosi huono venyttelemään. Joo. Se on mun ongelma. Mä kyllä oon käynyt hierojalla niin kun aika säännöllisesti. Nyt on ollut muutama viikko taukoa, mutta kun mä oon tosi huono venyttelee, niin ne on mennyt aika kireeksi, niin ne tota, kiristää, mä en osaa yhtään näitä termejä, mutta hänen sanoin, ne kiristää mulla niin, että toi polvi ei niinku, se pitäisi niinku... Kärsii se liikkuvuus siellä vissiin, niin, vai? Niin, tota, se kiristää sieltä asti ja sitten sen takia se tiettyjä liikkeitä tehdessä se naksuu. Joo. Ja sitten tuntuu semmoista niinku painetta sen. Joo, joo. Mutta polvessa ei pitäisi olla niinku mitään vikaa, vaan niinku siitä, että se on tosi kireä. Kalvojen kireydestä, niin, joo. No siihen tosiaan varmaan auttaa just se tota hierominen ja rullaaminen ja putkirullaukset ja venyttelyt. Sehän voi olla, siis kalvojen kireys on ihmisellä ominaisuus. Mm. Et sä et voi niinku suoranaisesti siihen, niinku, siis se on vaan se, että ai vitsi, mun kävi huono tuuri, että mä sain geenilotossa kireät lihaskalvot. Siis mulla esimerkiksi on silleen, että mulla on tosi löysät lihaskalvot, niin tota, mä en käy koskaan hierojalla edes. Ja sit kun mä nyt, silloin viimeis kisojen alla, niin mä nyt mut vähän niin kuin pakotettiin hierojalle, niin se oli hauska kokemus silleen, että hieroja oli silleen niin kuin palo halusta saada testata, että kuinka kireet mun esimerkiksi selän lihaksen kalvot on, kun mä runttaan hirveällä raudalla ja teen siis tosi epäpuhdasta liikerataa useimmiten selälle, mutta mä saan sen selän sinne, oikeasti sinne osumaan sinne ja siis se kasvaa ja kehittyy helposti. Mm. Niin tota, se oli aivan hämmästynyt, miten löysät ja irtonaiset lihakset mulla oli. Mulla on päinvastoin, siis mulla on tota... Viimeksi kun mä kävin siellä hierojalla, niin tota, syy miksi mä en ole nyt käynyt on kun ollut pääsiäiset ja muut ja näin, niin se on sitten venynyt
niin pohkeet mulla on ihan todella kireet. Mä olin käynyt pari kertaa nyt, kun tiedätkö, suli lumet juoksen portaista. Niin se sanoi, että hän ei niinku, hyvä, että ikinä niinku nähnyt kellään niin kireitä pohkeita kuin mulla. Ja mä en reenaa niitä enkä mitään, ja tota, että ilmeisesti mulla vaan niinku menee tosi kireeksi. Niin. Sitä se varmaan on. Et pitäis venytellä, mutta mä oon ajatellut nyt ratkaista tämän ongelman sillä, että mä alkaisin käymään joogassa. Se on yksi vaihtoehto. Koska mä tiedän sen, että vaikka mä kuinka ajattelen, että minä venyttelen sitä kotona. Niin ei tuota tapahtuu. Ei. Se on liikaa häiriötekijät. Se on ihan mun totta. Työ on kotona, mun lapset on kotona, kaikki, niin se ei vaan tapahdu. Ei. Ja tota, mut se, että jos mä lähden niinku tunnille, niin siellä... Silloin siellä tulee tehtyä. Näinhän se on. Ei se, juuri näitä klassisia, että ostin kotiin semmoisen monitoimilaitteen ja ajattelin nyt bodata itseni isoksi, niin se seisoo siellä makuuhuoneen nurkassa iäisyyden. Kaikki nämä laitteet ja muut vekottimet, mitä sä ostat. Mä kadehdin niitä, jotka niinku sanoo, että joo, mä aina katson telkkaria ja... Teen jotain, joo. Ei. Mut valehteleekohan? En tiedä. Niin. En tiedä. Mut joo, semmonen situationi. Et katsotaan mitä näillä reisillä. Tää on tosi mielenkiintoista nähdä. Ja mua kiinnostaa kauheasti kuulla sitten treenin jälkeiset fiilikset. Plus mua kiinnostaa myös kuulla se siinä treenin aikana, että tuleeko siellä mitään semmosia aha-elämyksiä, että hei, että katos vaan, näinkin voi tehdä. Koska siis mitä mä nyt ajattelen, ajan takaa tässä on koko aika se, että me tehdään siis nyt etureidet. Me ei tehdä koko jalkoja, joka siis käsittäisi silloin etureidet ja takareidet yhdessä. Me tehdään ainoastaan etureidet, yritetään eristää etureisi mahdollisimman hyvin. Tarkoittaako tämä sitä, että mä en tarvitsisi tehdä joku kerta toinen, eli takareidet? Tehdään takareidet omalla päivällä, kyllä. Ja se on ihan yhtä lailla niin kuin yritetään hakea siinä sellaisilla liikeradoilla ja liikkeillä ja laitteilla sellaista tuntumaan, että me ei väsytetä sitä etureittä siinä. Vaikka se tietysti jalka on lihaskokonaisuus, joka toimii silleen niin, että kun sä astut, niin siinä toimii etureisi ja takareisi molemmat. Mutta jos me pystytään edes himpun verran ajaa sitä työtä pois niiltä apulihaksilta ja pyritään niin kuin kohdistaa se liike ja jokainen liike ja treeni niin sinne kohdelihakselle, niin sehän olisi ihanteellista. Eli periaatteessa sä teet esimerkiksi takareidet ja ihan loppuun asti, että ne on ihan super väsyneet ja hajotettu siellä solutasolla se lihas, ja sit sä pystyt kahden päivän kuluttua aivan täysillä treenaa etureidet. Niin et sillä ei ole mitään väliä, kuin kipeät ne takareidet on, koska ne etureidet ei ole väsyneet. Se tarkoittaa sitä, että pitää tehdä se sun kirjan ohjeen mukaan, eli jättää se ego pois ja treenata lihaksi. Kyllä. Koska silloin, kun sä et käytä muuta kuin sitä ainutta lihasta, mitä sä yrität treenaa, niin silloin sä et voi käyttää niin paljon niitä paineita. Just näin. Ja onhan se pitkälti niitä, että mihin ihmiset ovat niinku tottuneet tekemään. Et kun jos liikelaitteessa on metrin pituinen, niin ihmiset kokee, että se pitää tehdä sen just sen laitteen liikeradalla. Mutta kun se ei välttämättä mene näin, vaan jos me halutaan esimerkiksi jalkaprässiä käyttää, niin me kuljetaan sen lihaksen liikeradalla siinä laitteessa. Me ei mennä silloin sinne pohjaan asti, kun vaikka se laitteen kelkka menisikin ihan tonne ihan tappiin asti, niin se ei tarkoita, että meidän pitäisi käyttää sitä liikerataa. Me käytetään lihaksen liikerataa, ei laitteen liikerataa. Aivan. Ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Oh no. Oliko kysyttävää? Ei kai. On sulla jotain kysyttävää. Ei mitään. Mä otan vähän tästä energiajuomaa. Ja niin. Sitten valmistaudun henkisesti. Ja sitten me vähän lämmitellään tuohon alkuun, että saadaan niitä polvia lämpöiseksi. Ja mitään hirveän paljon me ei itse asiassa tarvitakaan tehdä mitään lämpäreitä, koska meillä alkaa niin, ja lähdetään niin pienellä liikkeellä laitteella ja tässä pienellä painoilla liikkeelle, että me lämmittäydytään siinä tekemään siinä. Lämmittäydytään siinä, se on suomen kieltä parhaimmillaan. Me lämmittäydytään siinä sitten itsemme kanssa itsenäisesti laitteessa. Kyllä. Ei muuta kuin menoksi. Niin, seuratkaa, pysykää kanavalla. Lihakseen ja...
on nyt niin uskovainen. Kyllä tässä vaiheessa katsiinkin rukkoilla Jumalaa, eli minua. Jos mulla olisi shortsit jalassa, niin mulla olisi kans tollaset. Jos olisi shortsit, mutta en mä viittinyt, ettei tuu Mikalle. Alemmuuskompleksi. Niin. Se on ihan hyvä. Luodaan edes se illuusio, että mä olen lihaksikkaan niin tästä porotin. Varmaan moni on nähnyt sen Ben Pakulskin treenivideoklipsun, missä se sen selittää, miten reiden ojentajalihakset tekevät työtään tiettyyn pisteeseen asti, jonka jälkeen sitten monet muut lihakset lähtee mukaan. Ja se tehdään yleensä silleen niin, että sä seisot suorassa ja nostat polvea ylöspäin. Eli noin. Niin siis periaatteessa toi, niin kuin sä huomaat, että tuossa vaiheessa sä vielä oot niin kuin etureiden lihaksilla mukana. Jos sä lähtisit nostaa sen tuonne ylöspäin, niin siihen lähtisit lonkan kouvista ja ajaa enemmän vakaraa ja takareitten mukaan. Niin periaatteessa toi kulma on se alin kulma, mitä me haetaan tänään. Eli tää ei ole edes 90 asteen kulma, vaan tää on nyt se kulma, minkä jälkeen mulla lähtee selkä pyöristymään. Ja mulla lisääntyy takareiden työ ja rasitus. Eli jos me halutaan vielä tänne asti, niin tässä alkaa olla jo takareiden pakarat ja lonkankoukistot ja kaikki tosi vahvasti mukana. Nyt kun me lähdetään täältä ylhäältä liikkeelle, niin me halutaan viedä tää vaan siihen kohtaan, missä se etureisi maksimillaan on eristettynä ja ylös. Eli se liike. Ja mä katson sen yleensä jostain tuolta koukusta tai jostain, että mihin kohtaan mä sen lasken, sen kelkan. Ja mä yritän aina viedä sen siihen samaan kohtaan. Tommosen merkin, mikä nyt tossakin toi vipu on ton kanssa, niin mä löydän sen saman kulman koko aika. Ja sen liikeradan, se pysyy tässä koko ajan. Ja nyt me tehdään niin kuin mahdollisimman maksimaalisesti työtä vain etureidellä, käyttäen mahdollisimman vähän muita lihaksia. Pakaralihas väkisinkin osallistuu tässä, mutta sinne me ei tietenkään voida mitään. Pääpaino on kuitenkin siellä etureidellä. Ja sitten siitä lähdet viemään. Siinä. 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 Sä viet vähän yli sen jopa. On vähän lyhyempi se liike. Siitä. Noin. Löydätkö sä nyt sen kohan, missä se... Joo, se... mä katsoin, että se jää tuohon vähän yläpuolelle. Pikkasen sentin sen yläpuolelle. Joo. Niin koetat hakea sen maksimissaan siihen niin, että se niin sanotusti koskettaa siihen. Ja toi on nyt se liike. Tee 20 vielä. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja nyt alkaa se niin sanotusti ensimmäinen sarjakombinaatio. Me tehdään 30 toistoa reidin ojennusta, 30 toistoa pressiä, 30 toistoa reidin ojennusta, 30 toistoa pressiä. Siinä on yksi sarja, 120 toistoa. Esitellään tässä tää niin sanottu rest pause. Eli se, että nyt me tehdään se 30 toistoa, ekalla kerralla se menee todennäköisesti putkeen. Ja me saadaan se 30 toistoa tuon prässissäkin helposti pauvutettua yhteen putkeen. Sitten toinen kierros, mitä siinä tulee, niin se voi olla, että se 15 kohdalla se hapotus alkaa olla tosi paha. Jalat tekee sieltä 2 kertaa syvää happea, jalat takas sinne ja sitten tehdään taas niin monta toistoa kuin menee. Se on se ehkä se 17, 18, jälleen jalat tekee sieltä 2 kertaa syvää happea, jalat takas, jakat tonne laitteeseen ja sitten sieltä toimitaan ne loput vielä sillä, että me saadaan se 30 toistoa. Ja jälleen juostaan prässiin ja tehdään taas siellä ihan yhtä lailla niin monta toistoa kuin menee. Mutta ei lyödä telineisiin, vaan jäädään siihen hollille ja vähän yritetään hakea sitä silleen niin, että se jalka vähän lepää siitä, etureisi lepää hieman siihen. Okei, okay. Tästä lähtee. Meillä 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, hyvä. Yes. Sitten sinne. Hyvä. Yes. Yes. Niin. Lyöksä polvis? Joo. Oi ei. Alemmas alemmas. Siellä alemmastaan. Alemmastaan. No niin. Tää. Tää on hyvä lyhty siihen, just näin.
Siinä on hyvä. Tällä silleen vielä myös, että se ei jää ihan liian lyhyeksi sitten. Että se, että siinä tota, on aika hieno se raja. Okay. Että siinä mieluummin pysäytät, kun et sä lyhennät sitä ihan liikaa. Okei. Okay. Ja nyt sitten kun se rupee tuntuu pahalta, silleen niin, että nyt sattuu pahasti. Tätä jalan tekee sieltä sitten. Yksi, kaksi, kolme. Se on 15 kohdalla. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4. Hyvä. Sitten jalan tekee. Hyvä. Appe kaksi kertaa. Hyvä. Ja liikaa. Nyt se, jos se 8 tulee sieltä. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7 ja 8. Hyvä. Ja sitten viimeiset 7. No niin, syvää henkeä. Ja uudestaan syvää henkeä. Ja siitä lähdetään. 7 vielä. Ja ne tulee helposti. 2, 3. Hyvä. 4, 5, 6 ja 7. Hyvä. Hyvä. Yes. Tää voi tietää. No kun mä itse käysin ihan samalta. Hei, siinä on joku rytmi, joka... Aivan varmasti teen 10. Pystyn enemmän niin. Kuin 8. Okei. Okay. Oh. Okay, nyt tarkkaillaan sitä korkeuttamaan. Jalat vähän alemmas, hyvä. Tuolla avaa se toinen kaapa kanssa. Noin, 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 hyvä. Ja sit se pitää tulla siihen. Suurin piirtein sentti siitä. Noniin, jätkiin alus rauhallisesti. 2. Ja sit lähtee vauhdilla. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Paina vaan. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jätä siihen vähäksi aikaa. No niin, happee. Heilottele jalkoja, maitohappoa pois. Ja sit 10. Pudista käsille. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja siinä. Hyvä oli tuo rauhasti alas. Hyvä. Yes! Tuli hyvin. Mä tein 120 toistoa kuitenkin. Eikö se tunnu sieltä kuitenkaan siltä? Olikaa vielä. Se tuntuu, mutta ei se tunnu niin pahalta kuin miltä se kuulostaa. Tää en tiedä. Mennään ehkä tekemään kehonrakentajan kanssa semmoista hirveetä tapporeeniä. Ja... Sitten kun mä oon ajatellut, että mä oon jotenkin niinku ymberlaiska, että kun mä en nauti semmoisesta. Tiedätkö, tai tää ei oo mun juttu, kun mä en nauti siitä niinku äärettömästä kivusta, mutta siis... Kyllä tässäkin sitä tulee kyllä vähän. Kyllä se kipu tulee, mutta ei se on kontrolloitua. Just näin. Tämmönen on niinku oikeesti kiva. Kuka tahansa pystyy saada toisen väsymään, jos sille tehdään vaikka hirveä setti putkeen. Siis se ei kukaan ihminen niin kuin, selviytyisi siitä sillä lailla, että jokainen niin kuin hyytyisi jossain vaiheessa. Ja siis kuka tahansa täysin niin kuin kokematonkin voisi olla, että ihan 1000 on sulle smittikynkkyä pelkällä kelkalla. 1000. No, jokainen ihminen kuolee siinä. Niin kuin, että ei siellä mitään järkeä silloin. Ja tässäkään me ei ihan levuja painoja käytetä. Me koko ajan lisätty sullekin painoa. Tässä on 80 kiloa tää kelkka. Sulla oli tossa 120 kiloa kelkka, eli siis 200 kiloa. Ja tehdään kuitenkin 30 toiston settejä, niin kyllä siinä niinku painoa on jo siihen nähden. 25, 26, 27,
käsi, ja sisi. Wow, hyvä. Siinä se sitten jäävi. No, mutta se on hyvä. Niin se pitääkin. Mahdollisimman helpolla tavalla, kun saa itsensä kuoliaaksi, niin 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ota huiliin. No niin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hyvä oli. Yes. 9, 10. 5 vielä. Anna tulla nyt. No niin. 2, 3, 4, 5. Ja jalat pois. Hyvä. Sieltä. 1, 2, 3, 4. Nyt vielä. Hyvä. Ja sitten 3. Otat huilin takaa. Jalat eteen. No okei. Okay. Tuleeko sieltä? Hyvä. No niin. Ja sitten takas pressi. No niin, nyt alkaa jo vähän. Notkuu. Lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kas siellä. 1. Hyvä. No niin. Yes. Ajatus voi olla tekemättä. Hyvä. Saat 3. Sinne 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hyvä. No niin, tässä on 7. No niin, 8, 9. Työnnä. Noin. 10. No niin, ota jalat peke. Sulla on 10 vielä. Sieltä ei vaan enää, siellä ei virtaa enää yhtään. Okei. Okay. Se vika 10 sieltä. Se vika tyyppi sieltä. Ota nyt kunnolla kiinni sieltä. Paina itseä penkiin vasta. Noin. 2, 3, 4, 5, 6. Noin. 7, 8, 9, 10. Hyvä. Yes. Ja sitten viimeinen vauhdilla. Noni. Hop. Viimeinen menee. Viimeisen kaikki. Vika 10. Sitten on päästy pahin noin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No niin, 2 vielä. 1 vielä. Hyvä. Kahvakki. Yes. Ei kun saa ottaa pahin ohi. Mitä näin jälkeen tulee vielä? Muutama. Ei. Pahin ohi. Vittu, mulla tuli tossa.
Pahin ohi. Se on pahin ohi. Sitten on vaan aina askelkyykit ja muut. Mä kuulin, että sä tykkäät niistä. Hei, no voi olla halkeet hampaat. Niin, niin pitäisikö mä antaa tehdä armoa sulle? Mun pitää lähteä nyt. Tää oli suunnitelma juttu. Okei. Okay. Me tehdään valkoprässissä nyt tämmönen ihan viimeistelevä juttu. Me voitais tehdä ihan hyvin vaikka sissikyykkyä tai pystyhakkiä tai tätä pystykyykkyä, missä ollaan niinku kantapään alla on pieni koroke ja sitten meillä on vaikka joku pieni levypaino ja me mennään siinä alas. Käyttäen aika lailla etureisiä. Niin tässä me mennään silleen niin, että meillä on jalkaterät tuossa aika alhaalta levyä. Ja me mennään tuolta ylhäältä ihan nilkat peffaan kiinni. Ja me puristetaan niin kuin etureidet yhteen. Meillä on jalat ihan yhdessä. Ja me puristetaan etureidet yhteen. Ja kun me mennään alas, niin meillä kantapäät nousee ylös. Ja tässä me saadaan semmonen pieni vielä veto sinne etureidelle ja venytys. Ja me tehdään 10 toiston sarjoja 3 kertaa. Eli me tehdään 10. Sitten me tehdään pieni huili siinä. Tehdään taas 10 ja pieni huili. Se, että miksi me tehdään se huili siinä, se on yllättävän raskasta. Me saattais pystyä hyvin tehdä se 13 putkeen. Mutta se, että me ollaan siellä ylhäällä pienessä vedossa koko aika, niin siitä on sitä staattista pitoa. Ja tässä vaiheessa, kun jalat on aika finaalissa, niin se tekee ihan niinku kivaa pientä pumppia sinne vielä etureidelle. Eli 3 sarjaa kaiken kaikkiaan me tehdään tätä. Ja vaikeatahan tässä on tänne telineeseen meneminen. Saadaan itsemme tänne hyvin. Ja, eli jalkaterät tohon alimman karhennuksen yläosaan. Ja pyritään koko ajan pitää polvia yhdessä ja painetaan reisiä yhteen. Pyssiin. Tää tuntuu ihan täällä asti. Ja 10. Sitten tässä saa lyödä lukko hetkeksi aikaa olla. Ja sitten kun sä teet nää 30, niin se on siinä. Vaan 3 kertaa tää? 3 kertaa tää. Pettymyksen katkera kalkkioutu nielasta. Meni katsomaan maisemia. Pieni kyynel vaan poskea pitti. Ei mä menen edes kysymään. Ja lähti. Pohjois, noin. Ja siitä jo. Älä lyö. Ai niin, anteeksi. 2, noin. Hyvä. 3. Alas. Noin, nyt on hyvä. 4. Just noin. Niin, nyt on nätin näköistä. 6. Ja mennä vaan. 7. Noin. Ai. Siis mun mielestä oli tosi mielenkiintoinen ja hyvä treeni. Ja niin kun, vaikka me tehtiin joku 1000 toistoa ehkä, niin... 690. No aika lähellä. Plus sitten ne lämpärit, joita me ei laskettu. Niin se oli sellainen niin kun mun mieleen hyvä treeni. Siis ihan oikeesti se tuntui justiin niinku reisissä, mut se ei ollut semmonen niinku itku raivu potku, teetkö, että kun se kipu tulee, niin sitten vaan ei kun vedä vaan, ei semmosesta pysty tekemään mitään. Tai siinä vaiheessa, kun sulla niinku sattuu selkää tai muu, niin et sä vaan vittu yksinkertaisesti voi tehdä mitään. Tai sun keuhkot on ajettu ihan riekaleiksi ja sun maistat verenmaun suussa ja niinku siinä oli, hengitys salpaantuu. Se oli tosi mielenkiintoinen se, että kun sen oli tehnyt sen setin. Joo. Ja sit sä oot sellainen, niin kun, mä en tiedä kuuluuko olla, niin, mutta tavallaan niin kun energinen, mutta jaloissa ei ole niin kun... Toi oli hyvä pointti, koska siis niinhän sun pitäisikin olla aina. Monihan aina sanoo, että salilta pitäisi lähteä silloin, kun sulla on vielä virtaa vähän niin kuin, että sä et saa lähteä salilta niin kun, täysin niin kuin, että sua viedään jollain paareella pois, että niin, joo. Mä en tiedä mikä tää sanonta nyt on, mutta että niin kun, ehkä lihasta on turhaa niin kun 3-4 tuntia väsyttää ja ylläpitää jotain pumppia niin kun, ajaksi enää mitään. Ollaanhan me saatu jo hypertrofia aikaiseksi siinä vaiheessa, että me ollaan niin kun solutasolla rikottu sitä lihasta. Että siinä vaiheessa olisi tärkeää niin kun
siirtyä siihen anaboliseen tilaan, eli siis niin kuin antaa ravintoa lihakselle, jotta, keholle, jotta se pystyisi niin kuin rupeaa korjaamaan sitä vauriota. Niin, niin kuin se, että tehdään vielä jotain, tehdään vielä vähän, tehdään vielä yksi liike, ja se lihas on jo ihan hajalla, niin periaatteessa sä vaan pitkität sitä kataboliaa, joka on jo startannut jo varmaan 45 minuuttia sitten. Eli niin kuin tässäkin meidän tapauksessamme, niin me aika niin kuin tiiviissä paketissa tehtiin se. Totta kai kun treenataan kahdestaan, niin se tuplaantuu se treeniaika, koska siinähän tietysti se taukohan venyy sen toisen sarjan takia. Ja nyt kun me tehtiin tämmöinen tupla super tai super tupla setti, niin siinähän tuli huomattavasti pidempi se sun oma lepotauko. Mutta toisaalta se taas antoi nyt tässä tilanteessa niin riittävästi aikaa palautua, että me taas saatiin se seuraava sarja ajettua sieltä suht nätisti ja vielä progressiivisesti lisättyä painoa siihen, että tuota... Et kyllä tossa niinku... Kyllä toi tuntu, en mä sitä sano, niin kuin, että tuntui oikeassa paikassa. Joo, ja siis semmonen, mutta se niin kuin hyvällä tavalla. Ja sitten siinä oli se, että kun tuli se tauko, niin sä aina jotenkin jaksoit siihen, että okei, tonko mä teen, niin tulee se pieni tauko. Joo. Mutta ettei tule semmoinen hirvittävä, että no niin, nyt teet 30, ja että siinä tulee jo semmoinen vähän niin kuin semmoinen pakokauhu. Joo, ja siis, ja periaatteessa kun sä ajat sen lihaksen semmoisen ihan totaaliseen failureen, niin sieltä syvältä ei palaudutakaan enää niin nopeasti. Eli niin kuin sä teet jollain melko isolla raskaalla painolla failureen sen sarjan, niin se voi olla, että se koko treeni oli siinä. Mm. Se oli vaan yksi, että sä ajoit itsestä niin kuoliaaksi siihen yhden pitkän sarjan turvin, että se oli siinä. Nythän me pystyttiin niin kuin, vähän niin kuin pelaamaan itsellemme lisää toistoja niillä pienillä rytmittämisillä ja pienillä restpause-tauoilla, että me saatiin aina se pieni hengähdyshetki. Ja se, joko siinä oli syynä se, että sua maitohapot löi niin pahasti reisille, tai sitten yksinkertaisesti vaan, että se lihas ei enää, aivojen lihasten yhteys niin kuin katosi, eli se kontrolli hävisi siinä, se ei vaan enää toiminut se lihas, koska se oli niin väsytetty. Sitten se jalat vekesi sieltä vedosta, se pieni veto lähti pois, niin siellä niin kuin pääsi liikkeelle se maitohappo ja sitten takaisin jalat sinne. Ja taas sieltä tuli ne 15. Sitten taas pois, taas tuli 15. Kun normaalisti jos tehdään se yksi sarja, yksi suora sarja, niin se on se 8-12 toistoa. Nyt me ajettiin niin paljon enemmän toistoja sille lihakselle, että niin kuin sen on pakko saada jotain aikaiseksi sinne. Jotain on, ja hei, mikä parasta, tämä toimii myös aerobisena. Tässä oli valtavan suuri niin kuin volyymi päällä koko ajan. Me saatiin kaksi kärpästä yhdelle, kun me saatiin sulle rasvanpolttoefekti moneksi tunniksi vielä eteenpäin. Hei, booty booty, se kun palaa kohta pepusta rasva. Ja ei ne lihakset kasva niin isoiksi, että 2 kuukauden kuluttua sulla on sellaiset niin kuin järjettömät sweepit siellä ja hölskyttelisit niitä etureisiä. No, en mä enää näytä nyt enää miltään naiselta nyt, että... Ei ne lihakset kasva silleen. Kyllä sieltä saadaan se rasvakudos poltettua kivasti pois niin, että se lihaskudos ei pala siinä prosessissa. Et jos me oltaisiin nyt vaikka aavistuksen miinuskaloreille sun kohdalla ja haluttaisiin pientä dietinpoikasta käyttää tässä samalla. Tällainen treeni toimii täydellisesti dietillä olevalle ihmiselle. Se saa siitä sen aerobisen efektin. Se saa helvetin hyvää niin kuin rasitusta reisille, joka tietysti toimii niin kuin hypertrofia, niin se kasvattaa sitä lihasta, mutta kun se taas se prosessi miinuskaloreilla on, että se polttaa rasvaa, niin me saadaan mahdollisimman hyvin säilytettyä se lihasmassa, minkä sä oot kauhealla vaivalla saanut itsellesi. Niin miehet sekä naiset. Niin. No mitäs mieltä sä olit niin kuin minusta näin tässä treenissä? Siis tässä selviydyt hirveän hienosti, koska täytyy aina muistaa, että tämmöinen treeni on niin poikkeavaa varmasti sun normaaleista treeneistä. Toki toivon, että tulevaisuudessa sulla tulisi nämä treenit, tulee niitä rutiinitreenejä. Mutta että nyt ensimmäistä kertaa toteutettuna, niin sä selviydit hirveän hyvin. Sulla ei tullut missään vaiheessa semmoista totaalistoppia tai sellaista uskon menettämistä, että sä olisit joko henkisesti murtunut siinä treenin aikana, tai sitten sä olisit niinku vaan fyysisesti hajonnut niinku silleen, että sieltä ei niinku enää, ei olisi vaan niinku löytynyt mitään virtaa. Ottaen huomioon sitten vielä, että kesken treenin sait viestiä, että sun oma muksus on loukkaantunut ja kaatunut
ulkona ja hampaat irronnut ja muuta, niin siinä vaiheessa jo voisi kuvitella, että sulla keskittyminen hajosi totaalisesti, mutta kummasti vaan niin kun jaksoit painaa loppuun asti ja sitten aina tauoilla laittaa viestiä ja soittaa ja kysyä, että onko kaikki ok kotona, että hei, harva pystyy tällaiseen. Siinä olisi aika moni ihminen sanonut, että jätetään tämä tähän ja katsotaan joku toinen kerta uudestaan, mutta sulla oli kauhea taistelutahto päällä ja hienosti sä selvisit mun ja mielestä. Siis kyllä mä niin kun, rehellisesti niin mä kunnioitan sitä, että sä käytät sun aikaa siihen, että no joo. Sä teet mulle treenin ja sitten niin kun, mä oon sellainen, että en mä halua luovuttaa ja niin kun, eipä se tässä tilanteessa nyt olisi ollut mitään luovuttamista, niin, että mutta jos siis joo, mutta lähipiirille sattuu niin, jotain. Niin. Sanotaan, että mä oon tosi mukavuuden halunnut. Mä en ole ikinä niin kieltänyt sitä. Eli niin. Jos mulle sanotaan, että okei, nyt lähdetään tekemään tämmöinen jalkatreeni, niin totta kai mä sanon, että oh my god. Mutta hei, muista se, että mä oon myös mukavuuden halunnut. Meissä on hirveästi, mä huomattu, että meillä on samanlaisia piirteitä, traumoja ja fobioita, hyvin samanlaisia, ja mäkin olen hyvin tämmöinen niin kuin hedonisti, mukavuudenhaluinen ihminen, niin ehkä tämä treeni oli sitten niin kuin sulle istu kuin nenä naamaan. Koska sitten kun, mulla on aina se, nyt oli tossa mä huomasin, että kun mä, joka kerta kun mä menin sitten istuun siihen, niin mä ajattelin, että okei, teen nyt kaikki, mitä sä sanoit, että ihan sama, että itket vaikka kotona, tee kaikki, mitä Mika sanoo. Ja kun sä niin kun, siinä hetkessä, kun sä sen päätät, niin sit sä teet ja yrität ja vaikka loppuun niin kun lihaksesta, niin välillä niin kun, pakko sanoa, että tuli just se, että okei, siellä on se hammas lähtenyt, niin heti kun tulee vähän senkin joku muu ajatus, niin se vaikutti heti. Totta niin kai. On pakko, että ei kun... Niin sä et voi ajatella muuten, koska niin, sit se syö niin paljon siitä fokuksesta, siitä treenistä, että... Ja sitten kun on se tauko, niin sitten on sellainen, että oh my god, mitä mä äsken tein ja mitä pitää vielä tehdä, että ei vielä... Mut mitä mieltä sä oot siitä, että jos mä olisin sanonut sulle ennen treeniä, että me tehdään 600 toistoa... Mä en olisi varmaan tullut tänne. Niin. Mutta eikö se ollut jännä, että kun me joka kerta, kun me tehtiin aina se yksi juttu, niin me keskityttiin vaan siihen, että hei, okei, ja sitten siinä jutussa sisällä, yhdessä liikkeen sisällä, oli vielä ne välietapit. Niin kuin mä tarkoitan siis sitä, että okei, että nyt me tehdään tämä prässisarja, ja tässä on nyt tämä ja tämä paino, ja nyt me tehdään ensin se 10 toistoa, sit huilitaan. Tehdään taas se 10 toistoa, sit huilitaan. Niin mä en antanut sulle sitä mielikuvaa, että meillä on niin kuin kilometri vielä toistoja tuolla odottamassa. Niin, ei vaan, mennään vaan tässä. Että, no niin, nyt tehdään 30 toistoa tässä prässissä. Niin. Se olisi ollut sellainen tyrmäävä. Että nyt kun me sanoin, että mennään ihan pienissä ryhmissä. Huomasitko, kun sä sanoit, kun me tehtiin viimeistä jalkaprässisarjaa, viimeinen 10. Joo. Kun sä sanoit, että... Ja sitten pahin on ohi. Niin huomasitko, niin. Kun mulla tuli sellainen stop, tai siis sellainen, että vähän niin kuin loppu, niin, että sä luovutit. Loppupuhti. Joo. Henkisesti niin, enemmän. Joo, niin, jo. Niin. Että siinä tuli heti semmoinen, että mitä vittua, mitä tämän jälkeen vielä tulee. Että tiedätkö, että jos et olisi sanonut mitään, niin todennäköisesti mä olisin ne 10 vaan painanut. Joo. Mut et kuinka mieli on siinä? Se on suurin niin kuin etu ja samalla vihollinen sun oma mielessä. Että sen pystyt hyödyntämään. Ja sitten se voi kääntyä sua vastaan. Eli tässäkin tapauksessa me aika pitkälle mentiin just sen, että me pystyttiin huijaamaan vähän omaa mieltä ja sitä kroppaa ja sitä, että me tehtiin tällaisissa pienissä ryppäissä näitä liikkeitä, tai siis toistoja ja sitten sarjoja tuli siinä. Että se vähän niin kuin salakavalasti, muistatko sen viimeisen sarjan jälkeen, mä sanoin, että nyt sä oot tehnyt 600 toistoa. Sitten, what? Moni jätkäkään ei tuolla salilla tee yhdessäkään jalkatreenissä kokonaisuudessaan 600 toistoa. Ottaen huomioon, että me tehtiin, sulla oli 280, siis oli 150 kiloa plus 80 kiloa prässissä, jossa me painettiin se 60 toistoa kaiken kaikkiaan. Ja siinä oli vielä niin kuin supersetit, eli me etukäteis väsytettiin etureisiä, niin kummasti sieltä, se lihas jaksaa tehdä, kun mieli on oikeassa niin kuin, olotilassa. Mutta voisin kyllä reenata Mikan kanssa. Joo, mulla on paljon muitakin hauskoja jujuja, millä saadaan
huijattua itseämme tekemään kovempia treenejä, mitä niin kuin ehkä henkisesti valmistauduttaisiin tekemään. Että ne on tämmöisiä pieniä jujuja. Ja no, siellä mun kirjassa näitä samoja esimerkkejä niin löytyy toki, että sieltä voi luntata. Tämäkin äskeinen treeni löytyy sieltä, että tuota, muutamalla variaatiollakin. Että tuota, kokeilkaa ihmeessä. Kokeilkaa. Ja tässä oli hyvä esimerkki nähdä, miten niin kuin periaatteessa täysin kokematon tämän tyyppiseen treenaamiseen pystyy suorittamaan sen ihan huolella läpi. Mutta hei, ennen kuin meettä, no niin, me laitetaan vielä teille kuule arvontaan. Siinä olisi protskua ja shakeria ja off the hook. Ehkä yksi tehokkaimmista tämän hetken markkinoiden tehokkain booster. Tän avulla jaksoin. Hei, ihan oikeasti. Tämä Mimmi oli niin väsyneen näköinen, kun se tuli tänne. Ja se sai kuin virtaa, kuin taikaiskusta. Ottaen ja tuota. Shaker. Eli kommenttia tämän jakson alle. Alona TV. Ja sitten arvonnos, kyllä. Kannattaa. Ja hei, peukkua ylöspäin videolle ja jakakaa ja kertokaa kavereille. Tämä oli hyvin hulvaton sessio, kun kaksi kahelia päätti treenata etureisiä. Me voidaan tehdä, hei, tehdään. Tehdään takareille. Tehdäänkö me kaikki muitkin lihaksia? Tehdään. Me tehdään vaikka mitä. Yes. Kiitos. Boom. Moikka. Moi.